Ruotsalainen. Ja ruotsalainen kääntää. Suomi laukoo. Setänen torjuu, mutta Mike Halmo irtokiekosta painaa limpun uuniin. 3-0 Ilves ylivoimalla asialla Mike Halmo. Se on kanadalaishyökkääjä liigauran ensimmäinen maali. Yksi syöttö oli tilastoissa ennen tätä iltaa. Loistava torjunta Oskari Setäseltä tuon ensimmäiseen laukaukseen, mutta kun maalin edustalla on vihreä paita ensimmäisenä, on Oskari Setänenkin tämän edessä voimaton. Tilanne tästä. Suomi laukoo, kova laukaus ja Halmo irtokiekosta varmasti Ilves 3-0 johtoon.